Lapinoiden linnut! Ykkäs kolme! Sähkösokkeja, iltaisin ei panna pakkopaitaan, tänään vapaana kulkeessaan. Työtön huulo ja eläkeläinen, me tullaan teille juhlimaan. Me ollaan työtön huulo ja eläkeläinen, me tullaan teille. No niin, arvoisa yleisö, tervetuloa jälleen seuraamaan tätä erittäin ajankohtaista ja suosittua Haluatko kerjäläiseksi -visailua? Minä olen Nalle Wahlroos ja toimin totuttuun tapaan kilpailun juontajana. Ja mahdollisuutena on voittaa 1 000 000 markkaa velkaa. Ja kilpailijana meillä on täällä tänään Timo Helsingistä. Tervetuloa, Timo! Ja kysynkin nyt heti kärkeen, Timo, sinulta tutun kysymyksen. Haluatko kerjäläiseksi? No, haluatko kerjäläiseksi? Minä vastaan suoraan kysymykseen. En halua kerjäläiseksi. Sinulla on vielä mahdollisuus vaihtaa vastausta. Pirvie, en vastaa toisin. Minä en halua kerjäläiseksi. Siitä huolimatta aloitetaan. Ja ensimmäinen kysymys kuuluu. Onko oikein, että rikkain 5% kansalaisista tienaa yli 1/2 koko bruttokansantuotteesta? Mielestäni
Se on väärin! Ja katsotaanpa. Timon vastaus on väärin! Ja rangaistukseksi Timota viedään lompakko! Ja luottotiedot! Sekä takki päältä! Se on silkkinen takki! Ja seuraava kysymys kuuluu. Mikä seuraavista on hyvää työvoimapolitiikkaa? Leikkaaminen, karsiminen, supistaminen vai palkankorotus? Leikkaaminen, karsiminen... Pieni hetki, voin myös kilauttaa kaverilleni. Jorma Ollila. No täällä on Nalle Wahlroos, haluatko kerjallisesti visailusta? Terve. Terve. Mikäs sinun mielestäsi kuuluu hyvään työvoimapolitiikkaan? Leikkaaminen, karsiminen, supistaminen vai palkankorotus? Leikkaaminen, karsiminen, supistaminen tietysti. No niin, ja mitä sanoo kilpailijamme? Rohkenen olla eri mieltä kuin herra Ollila. Minä vastaan palkankorotus ja reilu sellainen! Ja Timon vastaus on väärin! Ja rangaistukseksi Timota viedään työpaikka ja paita! Ja viimeinen kysymys kuuluu seuraavasti. Mikä näistä kuuluu ihmisarvoiseen elämään? Ystävyys, läheisyys, poikarakkaus vai optio? Hieno kysymys. Meillä Pengerkadulla usein hissiin tulee kaveri, joka utelee minulta poikarakkaudesta, mutta en ole oikein osannut vastata siihen. Minä vastaan, että kyllä se on. Läheisyys ja ystävyys! Katsotaanpa. Ja Timon vastaus on väärin! Ja rangaistuksen Timolta viedään asunto ja housu! Hei, avas! Ja nyt seuraa yleisökysymys. Viedäänkö Timolta myös kalsarin? Ja nyt, koska olet keppikerjäläinen, et saa keppiä, vaan saat kepistä! Olkaa hyvä, pojat! Ja näin päättyy tällä kertaa halutun kerjäläisen visailumme. Ja ensi kerralla uusi kilpailija. Muista, se voit olla sinä! Ja kiitos meiltä täältä studiosta. Päätämme tähän. Kiitos! Hyvä Pop Finlandia yleisö!